Miten toi on mahdollista? Mikä on pisiili? No on taas, se vie mutkaa nyt. Terve ja heipä hei, se on Sakkeplistillä taas ja tervetuloa tänne Overwatch 2 pariin jälleen kerran. Tällä kertaa pelataan hahmolla numero 6. Ja se on Hans, ollaan pelattu sillä jo. Hahmo numero 7, eiku 2. Aha, se on Orisa. Okei, pelataan Orisella tässä videossa. Tosiaan toi Jonsku on täällä myös mukana, kun onhan isen mainittu tuossa videon alussa. Mutta tosiaan tässä on Orisa. Orisa on tämmönen tankkihahmo, yksi pelin parhaimpia tankkeja mun omasta mielestä. OV1 oli kuulemma aika huono, en pelannut Orisalla OV1 yhtään, kun en pelannut juurikaan OV1. Tosiaan Orisa on erittäin hyvä hahmo, on tämmönen skini sille, mutta mä näkään tätä skiniä, mikä mulla on. Orisa tosiaan ampuu tämmösiä vihreitä panoksia nopealla tahdilla, ja tän ase ylikuormittuu. Eli periaatteessa sehän panoksia jonkin verran, tai no, on se vähän eri asia, tätä ikinä tarvii ladata, tää vaan ylikuormittuu tää ase. Et sun pitää vähän katsoa, kuinka se paljon sä ajattelit tällä ampua. Se tekee tosiaan tän verran tää maket, ihan hyvä. Täällä on vähän vaikeus johonkin lentäviin kohteisiin, kuten Faraan, koska nää panokset tulee vaan jäljessä tossa. Orisan abilityihin kuuluu yksi ability, jonka antaa tämmöten defensin, että saa lisää HP:ta ja tosiaan nyt kuolee paljon huonommin. Tässä kai tekee enemmän damagea. Mä en ole ihan varma tekee enemmän damagea, mutta ainakin se kuolee paljon huonommin toi. Se tekee Orisasta tämmöten kultaseen. R1 ability on, se alkaa tämmönen kilpi ja se alkaa pyöriä tällä javelingilla, mikä täällä oli tällä keihällä. Kuka sanoo javeling? Se on vaan keihäs. Tää alkaa pyöriä tällä keihällä ja se blokkaa kaiken damagea, mitä tulee eestä päin. Että täällä pääsee myös kulkee nopeammin ja tällä. Tää pystyy syöksyä vihollisten kimppuun tuolla hyvin. L2 ability on keihäs, teittää keihäisenä pientä knockbackia vastaan, sitten entää kauemmas. Erittäin hyvä ability, tykkää todella paljon tosta abilitystä. Orisan ulti on se, että se alkaa pyöriä tässä tällään, ja se imee kaikki vihollisten luokse, ja sitä pidempässä odotat, sitä enemmän tekee damagea tai isku. Et jokainen prosentti on yksi damage. Eli toi voi tehdä joku 500 damagea kai maksimissaan, mutta yleensä tyypit kerkeä lähtee karkuun tosta jo siinä kohtaa. Et sun pitää vähän miettiä, että kuinka pitkään lataa tota iskua tossa, koska tyypit pääsee karkuun tosta. Mutta tosiaan joo, siinä on Orisa, eiköhän mennä peli. Okei, pelataan Esperanzaa. Tää on kyllä ihan hyvä mappi tälle Orisalle. Tää Orisalle on aika vähän huonoja mappeja. Ehkä avoimet mapit, semmoitteet niinku tosi avoimet mapit, kuten Junker Town ja tällätteet, niin ehkä ne ei ole niin hyviä tällä, mutta en mä tiedä. Orisa on teki tosi hyvä hahmo. Se toimii tosi monessa mapissa ja tosi monen vihollista vastaan. Tosi hyvin. Tosiaan, mitä tän Orisan tarinaan tulee, niin Orisa oli tuolla, mikä se, onko se Numbani, sen mappi, olisi taas on Numbani sen mapin nimi. Niin Orisa on kotoisin tuota Numbanista, tää oli yksi semmonen sotabotti, noilla Omnikeilla. Yksi semmonen perus sotabotti, tän skini itseasiassa, mikä mulla näkyy toi skini, niin oli yksi niistä sotaboteista. Et se on niinku tää alkuperäinen juttu. Mut sitten joku lapsi löysi tän Orisan, niinku robotin jäänteet, ja se halusi rakentaa tästä niinku tämmönen hyvätahtoisen roboti. Ja oliko se, en mä muista yhtään mikä sen lapsen nimi oli, tää sanoo aika usein sitä Orisa sen voicelineissa sen lapsen nime. Mut se on vähän niinku sen mestari. Se rakensi tän Orisaan ja teki sitä hyvätahtoisen robot, joka suojelee Numbania. Ja nyt Orisa on Overwatchiin liittyneenä. Ja tekee kaikkea hyvää. Jippii. Ei oo mikään niinku eniten lorea tai oleva hahmo, mutta ihan tämmönen perus. Okei. Niilläkö tää on paha hahmo oma vastaan luultavasti? Ehkä Bastioni. En mä tiedä. Mäkin pystyn vaan blokkaan tosta. Ja sitten heitää javelinia siihen. Ui, kuttaa damagea tuolta. Ai. Sekä minä että vastustajat. Mennään tänään robottia, kun tänne pääsee. Siitä. Hyvä. Ai. Millä sä pelaat? Aa, Moiralla. Okei. Okay. Hiilaa mua, kun mä menen tonne. Kultainen ability. Nyt mä oon vähemmän damagee. Oi. Hei, javelin tohon. Javelin Masters. Paras puhelinpeli, mitä on tehty. Ui. Orisa. Näin. Pyöritään kuin fidget spinneri täällä. Okei, okay, mä haluan mennä tuon Sojournin lähelle. Orisa on yks mun lempitankesta. Kyllä tää on tosi kiva. Täällä on niinku pärjää aina. On siis, kun mä pelaan 6 FPS. Ei. Mä tarvii apua. I need healing! Mä pystyn pyytää sitä, kun mä en... Mulla on toi mikki tähän tiellä tossa tällä hetkellä. Siitä, hyvä osuma. Tällä keihällä on tosi helppo osa, se on tietenkin niin satisfying ability käyttää. Siitä, uusi keihäs, no se meni ohitte. Just kun meni kehumaan, kuinka hyvin sillä osuu. Ui. Jos on, kun äänenlaadussa on vähän paranneltavaa, niin se on toi, tosiaan toi puhelu. Yleensä käytetään tämmöisissä jutuissa pleikka voice chattia, mutta... Nyt katsotaan tätä, kun toi Pleikka Voice Chat, tai siis OBSn käyttäminen, mitä tarvitaan Pleikka Voice Chatin käyttämiseen ja nauhoittamiseen, niin saa mun video pyörimään varmaan tuplasti huonommin, vaikka sinne kaikki asetukset on siis... Vai mitä mä sanon? Vaikka kaikki asetukset on, niin kuin, olisi ihan hyvin, niin silti ne pyörii aika huonosti. Tai ei huonosti, mutta niin kuin selkeästi huonommin.
Just kivit. Ui ui. Tonossa lakattaa uulti, mutta ehkä mä en mene. Ui san bastioni. Hyvä, se kuulee helposti. Loistavaa, nyt on ulti paikka. Loistavaa, se respawnas tähän tyypi. Nyt bastioni. Rodet. Rivas keskelle multia ja bastioni. Toi kyllä loistava toi mieresi. Fiksu. Tuhat iiku. Se ei päättä myös lopettaa sitä revahti siinä kohtaa, kun just, että se ei tuu selviytymään toi sen tiimeläin. Ei, mä tarvii hiiliä. Ui ui, siihen keihäs. Tää on bastionin turretimoodi, on niin kiva heittää vaan toi keihäs. Se vaan lentää sitä knokkeinaan taakse, eikä ne osu sillä turretilansa mihinkä. Tähän blokkia. Oi, mä en edes huomannu. Esimerkiksi ei sun on muhtu. Mä oon meidän tankki, mä oon meidän yksi tärkeimmistä henkilöistä. Tosiaan kaikki kyllä tiimiä sinne, on ihan tärkeitä. Supportit ja varsinkin demogen tuottajat. Okei, siitä. Ei, bastion oli niin lovi. Ei, mä kuolin. Come on. Okei, siitä bastioni ei osunut. Vai osuko? Taas osua. I need help. Ja hiilinjä myös. Bastioni, ai ai, mä en osu. Bastioni on kyllä se mun heikkous. Siihen on kyllä kiva heittää toi GS, mutta muuten se on aika vaikea tappaa. Ei vaikea tappaa, vaan tuonne turretille on aika vaikea pärjätä. Mun blokki ei kestä kato niin pitkään, että se blokkaisi kaiken, miten se lähtee. Siitä nyt! Bastioni! Jumala kautta, sitten mä oon Ramatra. Koskettaa ulti, nyt on ulti paikka. Täysitti! Oi! Haittuuko se blokkaas toi? Miks mut lifekin mä tarvii? En mä tarvii lifegrippiä, jos mä en oo lovi. Toi on se tyhmä toi meidän lifeweaver, just se. Vaimo jättäjä, ui! Noin, Mersi meni sinne. Tuolla voi vähän ennakoida, mihin nuo luurit lentää. Täällä olisi vaikka ne tulee vähän jäljessä, pystyt, se on oikeesti aika helppoa osua tuolla. Kauas se ei oo, mutta tosiaan tässä on aika helppoa osua tällä murisalla. Tuo on Mersi siitä. Oi, mikä hitti! Toi on niin kiva toi. Keihässä on pidä toi sinun peli. Mitä? Se oli one shot ja sais. Okei. Okay. Toi keihässä on pidä on kyllä yksi peli hauskimmista apinoista mun mielestä. Se on vaan niin kiva visko ja ne lentää knoppekilla taakse. Esim. Tossa. Ai että. Mä suojelen, mutta menen kauan. Tuo toi saakelin bastioni taas. Kultana pidetty siitä. Aha, se vaan imi defense matrixiin mun digitaalisen keihä. Hyvä, se kuoli sinne. Mä menen hoitaan tän tiima. Se ei perusti mulle yhtään. Aha, tässä on ihan turpaa. Lähti karkuun. Minä lähden Pohjois-Karjalaan. Tulee selkää. Ei. Ui ui ui, kuhan ei kuulu tohon. Loistavaa. Loistavaa, että asia on juuri näin. Mersi. Mä vaan meen, mä saan oikeesti play of the game. Tää Orisalla on helppo saada play of the game. Tää on varmaan tän pelin paras tankki muutenkin. Tiiva ja Ramatra, ehkä pelin parhaat tankit tän lisäksi. En mä tiedä, onks mitään. Reinhardt on, ei tässä pelissä ole huonoja tankkeja niinkä. On vaan semmosia vähän turhempia, kuten Junker kun ja Winston mun omasta mielestä. Sinne, ui ui. Ei, eikö se on meidän vasta? Nyt tuleeks aina taas pohjuksia niska. Ei saa, mä tarvii hiili, mä en nyt hiili. Kiitos. Kiitos Jonsku, ui ui. Niin on niin paljon kuin pystyn. Mulla ylikorvataan se eka matsin aikana. Nyt keihäs tohon. Ai että! Tältä tulee! Oi! Sain yhden tyypin. Yleensä tuolla saa yhden tyypin, jos ei sitäkään. Toi on mikään maailman paras ulti kyllä toi. Toi on diivan tuolla ylhäällä. Help! En mä kyllä tarvii apua. Toi diivahan saa ihan turpa. Täällä pystyy myös tällä javelingilla. Tai miksi se on javeling? Sano vaan suomeksi keihäs. Tällä keihällä pystyy myös niinku tönään tyyppejä, kun sä blokkaat. Se tekee myös demakea jonkin verran. Se on ihan kiva käyttää sillä lailla. Kutsu toi javelingiksi. Javeling on keihäs. Ui ui. Ei miksi kutsu. Miksi sä vasta suomeksi? No en minä tiiä. Mä oon international. Ui. Ui ui ui. Siitä. Meinaa ylikurmetta taas, se pitää hetki odottaa. Nyt! Diivo! Perkeleen Reaperit ja kaikki oikein. Meidän pitää back offaa. Mä en pysty saan bastionikin. Ui joo. Mä en pärjää tuolle diivalle, kun se tulee kokonainen. Okei, nyt mä meen. Mä luotan, että sun ulti hilaa tarpeeksi. Bastioni meni sinne, loistavaa. Ei, se pisti mut nukkumaan. Ei, se kestää kappi lyhyen ajan. Ulti loppu. Ihan sama. Mä pärjään näille, en pärjää. I need healing, I need healing. Diva on ihan lovi. Onks mun vieressä? Mä mietin, että mikä mua lyö, mut mun vieressä on vaikka kuinka pitkään riippelä. Kukaan ei tehnyt sille mitään. Nyt mä oon vähän vihainen mun tiimille. Mä tuun täältä. Mulla on ihan just saa ulti. Mä saan olla kyllä ulti myös nopeasti tällä Orisalla. Orisa. Mä tuun sinne. Näin. Ei, bastion ei mennyt tuohon, perkele. Ja nyt toi, Reaper käytti vaan kuolemattomuuden. Reaper väisti sen. Joo. Asaisin. Nyt toi bastioni. Ei. Mä tarvin hiiliä. Iso hiili täältä. Oi, mä oon ihan lovi. Toi ampu mua toi. Toi ampu toi Ana tuolla mua. Mä kostaan sille. Kosto erää. Tässä. Bastion! Jumala kautta! No, keihäälläs.
Keihä sen robotti, robottirintaa. Ui ui. Mua ammutaan koko ajan jostain. Perkele soiko iso hiili täällä. No niin, mitä sä ajattelet? Toi Mersi pelaa DPS:nä tällä hetkellä mua vastaan. Mä tapoin sen. Okei, siitä. Toi on ihan lovi toi hamsu. Jos mä vaan vedän näitä täällä. Mulla on voittamaton fiilis, kun mua hiilataan samalla. Hamsu, miksi se olisi ollut Jesse lähtee karkuun, mutta ei lähtenyt. Noin, loistava se kuoli. I need healing. Mä katsoin iso hiili täältä, tuu sinne sitten. Hei, mä sain robustin melkein. Hiilatko mua ja mene taaksepäin. Ui. Mä oon hyvin kyllä puolustava täällä. Siis kyllä mä niinku tää voitetaan, mutta noin puolustaa kyllä aika hyvin, kun ei osastu loppua sitten missään kohtaa. Se on se Reaper. Ei, mä heitin tuon ohitte. Liikkuva kohde. Mä oon jortti nimessä. Miks mä käytin tän? Tää oli tyhmä. Oh! Bastion ampui sen yläpuolelta. Miks Bastion meni mun eteen käyttämään ulti? Se on fiksu. Mä vaan vedin sen vielä lähemmäs mua. Ja... Oi, mä tarvin hiiliä. Onks se täällä joskus? Mä yritän. Mä asun aivan siellä takana. Toi Reaper on tuo kopissa. Varo, se tulee selkään. Se Reaper tulee sun selkään. Se on peimossa. Joo, Bastion, mä kuolen. Mä en tästä selviydy. Meitä on Bastion, sinä ja minä. Me pärjätään kyllä. Toi hammas lähti jo karkuun tossa. Ei, mä blokkaan. I will take the damage. Oi. Kivat pommit siellä. Mä tarvin hiiliä. Ei, mä kuolen jo nyt. Mä en sano yhtäkään tappua, mä kuolin. Mä oon tehnyt 12 tonnia damagea ja blokannut 11. Miten mä oon voinut blokata 11 tonnia damagea? Herranjumala. Jos nyt vielä voittais, niin olisi kyllä ihmeellistä se. Toi Bastion kyllä pitää saada nyt henkeltä tuolla. Mä oon muista, se on paikoillaan siellä. Ei mä pysty, olen sekuntiakaan näkyvillä. Vai siis silloin on kilpeä. Hei, tuon toi hiilisteessä, niin mä rikon se. Näin. Mä tarvin hiiliä, voiko joku hiilaa mua? Kiitos. Molemmat hiilaa sua tällä hetkellä. Joku pitäis mennä, missä meidän DPS sato? Me tarvitaan niitä tähän ampumaan tonne. Heitä damage orbi tonne. Siitä. Ei! Loistava! Ei! Me jäi ihan loveiksi! Menkää nyt... koko tiimi, kun oli patsi Bastioni. Mä mietin, missä meidän kaksi DPS oli, kun mä en nähnyt niitä tekevää yhtään mitään. Tossa olisi just tarvittu meidän DPS, mutta... En mä sitten tiedä, ampuks ne vaan nähnyt tai jotain. Siitä vähän blokataan. Nyt toi Bastioni. Eiku toi Hamsu suojelee sitä tollaan. Mistä lähti Hamsu välittää muista tiimiläisistä? Tää on ennennäkemätöntä. Bastion. Ylikuormittu ase, voi hyvää päivää! Ai mä nukun, ei toi Hamsu! Se on ihan lopetava se Hamsu! Miks sä tappaa? Mä hiilas sitä. Make sense. Soltto kuoli. Hiisteen sinne meni rikki. Nyt. Onks täällä jotain tyyppejä vielä jossa? Ei taida olla. Noni. Hamsu vielä, sit se on siinä. Ja... Done. Aika siis, ne saa 100 metriä sitä vielä. Senkin jälkeen, kun tuli overtime. Et aika hyvin. Mut GG otan chattiin. Ei, groupiin kun chattiin. GG. No se on ehkä playoff the game. Mulla meni kyllä sen verran hyvin tossa. Ei joku suuttu, ei edes kiinnosta. Ei kiinnosta yhtään. Ei, se oli tää, kun se käytti ultia ja anno boostiin. Mutta sehän siinä oli tää Overwatch 2 video. Orisa, varmaan peli hyödyllisin tankki. Sanoisin ehkä niin. Katso näitä muita tankkeja täällä nyt. En mä tää tiiva, enemmän tämmönen puskeva tankki. Orisa suojelee hyvin tiimiä. Kyllä Orisa olikin yksi parhaimmista tankkeista mun omasta mielestään. Niinku top 2 menee ainakin. En sitten tiedä, mikä se toinen on siinä top 2. Mutta joo. Jos pitää videosta, ottakaa tämän videon tykkäystä, jatkaa mun kanava. Mun on täysin ilmasta, mä arvostan sen tosiaan paljon, koska se on ilmasta, niin se ei vie tätä aikaa juuri ollenkaan, joten please. Mennään tulevissa videoissa ja streameissa ja siihen asti se on... Hei!